No niin, testiryhmä taas testailee. Moi moi! Moi! Asiakastoiveena numero 55 on tullut meille nyt tämmönen, eli liikuntarajoitteisen kaupassa käyntiä. Me lähdetään testailemaan nyt, että miten liikuntarajoitteinen saa tehtyä ostokset täällä meidän Prismassa ihan näillä vanhoilla välineillä, eli ostoskärryllä ja ostoskorilla. Lähdetäänkö me testailemaan? Lähdetään testaamaan. Joo. Yes. Nyt on testit tehty ja kyllä hankalalta tuntui kurkotella tavaroita tuolta ja ilman apulaista ei kyllä tästä tulisi yhtään mitään tai korikin on sylissä, niin hankalaa yksin täällä kulkea. Kyllä me uuteen Prismaan muutetaan tämä liikuntarajoitteisten kaupassa käyminen mahdollisimman helpoksi, eli hommataan semmoisia kärryjä, mitkä kulkee tämän pyörätuoli mukana. Pystyy asioimaan yksin ja toimimaan siinä ihan kätevästi. Eiköhän oteta käytäntöön? Otetaan Ehdottomasti. käyttöön. Kyllä. Hyvä.